Lauantai-aamu. Tosiaan nykäsin tuossa vähän kevyemmän aamupalan, koska eilen tuli syötyä sitten tosiaan kaikki, mitä tuossa oli ostanut tuolle vapaiselle syöntipäivälle. Snacksitkin meni aivan kokonaan. Kevyesti vain sitten aamulla otin Guga-kaalia. Semmoisen vähän päälle 100 gramman nöösin. Vähän vielä arveluttaa se, että lähtisikö sitä polkeen sitä lenkkiä taas, mutta meikäläisellä on kyllä pikku plääni verrattuna siihen edelliseen systeemiin, koska se nälkä iski siellä lenkillä niin saatanasti siinä loppumatkasta viimeksi, niin mä ajattelin, että jos mä iskin tossa noin kanarintapalat nyt uuniin, ja jos parin tunnin päästä tästä aamupalasta sitten söis sitten yhden rintapalan, kello on silloin 10 ja meillä oli tarkoitus 11 aikaan lähteä, niin siinä kyllä on siinä on paljon pienempi sitten se niin kuin riski, että se nälkä iskee siellä matkalla, koska se, että 11 aikaan lähdetään, niin oikeastaan mä lähden täältä jo puoli yksitoista, että mennään taas sinne yhteiselle pisteelle, poljetaan kaikki kotoa ja sitten sieltä lähdetään. Mutta saa nyt nähdä, kun mä oon sen kanasen syönyt, että ulkona on taas ihan siisti keli, että se on nice. Katsotaan, kuinka se täyttää maahan, että tuleeko sitten semmoinen olo, että on niinku vähän liiankaan syönyt, että ei oikein niinku ole se puh, ei jaksa polkea, mutta ei kyllä pitäisi tulla. Mutta joo, sen näkee sitten. Jaksaako polkea vai ei? Ja illalla tosiaan sitten grillailla. Yeah. Mut mä rupeen jatkaan mun aamutoimia. Todee! Helvetin hyvin meni tänään pyöräreissu. Mä lähdin sinne sittenkin sillai vähän epäröivin mielin, mutta tosiaan niin meni ihan törkyisesti upeammin kuin viimeksi. Keskinopeus oli nopeampi. Mä en väsynyt siinä matkalla yhtään sillä ja ei tullut sitä nälkää, kun oli syönyt sen ganasen siinä. Ja sitten luultavasti se vaikutti sekin asia, että eilen oli se hiilarin tankkauspäivä, niin siinä oli sitä niin kuin energiaa ja jaksavuutta vähän eri tahtiin. Reissu meni erittäin mahtavasti. Sanoinkin siinä kaverille, että täytyy tästä lähteä niin, että se on tuon tankkauspäivän jälkeen sitten, jos tehdään noita lenkkejä, että mä en kyllä lähde sitten siinä niin kuin kahden viikon siinä niin kuin keskivaiheella, siinä vaiheella mä en lähde messiin. Yleensä noin kuitenkin hoidetaan pois tuossa lauantai-aamuisin noin pitkät lenksut. Se oli kyllä mahtavaa. Tosi siistiä. Sitten käytiin kaupoilla sen. Ostelin vähän vaatteja itselleni. Just sieltä, mistä Päivi eilen tämän paidan nykäs, niin se sanoi, että siellä oli kaikkea muutakin edullista, niin käytiin siellä ja meikäläinen hommasi itsellensä kahdet shortsihousut ja sitten vähän hihattomia paitoja näin kesäksi. Se on meikäläisen juttu kesällä. Very nice. Mut oi. Tosiaan, kun illalla mennään sinne kavereille rihlaileen, niin ostettiin vähän rillattavaa, mutta ennen rillattavaa, niin ajattelin siinä, en ole koskaan elämässäni maistanut, mutta piti tarkastaa, että kuinkahan paljon näissä noita hiilareita on, niin ei tässäkään nyt ole sitten, kun jostain ihan kokonaan nykäsee. Leipäjyyste. Tässä on 100 grammassa 3 grammaa. Ja kaikki kaverit on kehunut kauheasti leipäjyystöjä. Tästä tulee sitten semmonen vähän päälle 5 grammaa, jos tän leipäjyystön nykäsee naamariinsa, tää voi olla jonkun päivän semmonen pieni ateria tai jotain, kun tää on 220 grammaa. Palanen. Toivottavasti on hyvän makusta. Tosiaan kaikki on kauheasti kehunut.
kehunut, niin täytyy itsekin kokeilla. Näitä voi sitten ostaa joskus useamminkin tässä, ettei tää ottaa tota pelkkää lihajuttua. Ja sitten kun kanat loppuvat kaapista, mitä tuossa pari videota tai sitten edellisellä videolla näytin, niin sitten isketään taas uuniin ihan perus normaalia shittiä, rypsipossun kaslerpaistia vai mitä, ei kun herkkupaistia. Vedellään niitä sitten, mutta sitten siihen asiaan, eli illan rillaamiseen. Mä siinä kävin läpi justi sitä ihan normaalia lihahyllykköä siellä kaupassa, että mitä sitä rillaisi, niin tää kaveri tuli mulle sanoa, että et saatana ota sieltä, että tuut ottaan tuota lihatiskiltä, että siellä myydään nytten tota niin mitä tosta härän Kassler pihvi, ja siellä luki vielä siellä lihatiskillä USA. Tässä on yksi pihvi, tsiikakkaa. 514 grammaa. Yksi pihvi. What the fuck? Kyllä on tosiaan vittu style USA. Eikä hän ajattele, että nyt kun kerran rillataan ja on vedetty se polkulenkki ja kaikki, niin rillataan sitten kunnon mehevä pihvi. Tää on kyllä ihan jättimäisen kokoinen yksinäinen pippelöinen täällä. Odotan kyllä innolla, miltä maistuu härän Kassleri, mutta oli sillä hintaakin. Mutta toivon mukaan on perkelee hyvä pihvi. Joo, semmoista. Ei mulla tässä lauantaina sitten muuta. Rupee hetkeksi aikaa hengailemaan ja sitten lähdetään kaverille rillailemaan. Ja se oli sitten lauantai siinä. No niin. Taas sitä ollaan sunnuntaihanussa. Elikkä olis taas vaihteeksi tän punnituksen aikaa. Ja katsotaan mitä tämä perjantai, vapaasyönti plus eilinen Very Big Mexicano Super Maximalos. Pihvelöinen sai aikaan, että tuhosiko ne nyt kokonaan tämän viikon mahtavan tuloksen. Vai onko sieltä tippunut grammoja? Katsotaanpas. No, siitä lähti vaaka päälle ja ei kun siihen. Joo, man. Se olisi sit niin kuin 83 ja 1. Elikkä se olisi sitten tasan 2 kiloa nyt. Elikkä ei se nyt oikeastaan sitten ihan hirveesti tuhonnut sitä tulosta toi. No ne jutut. Elikkä ihan hyvin voi pitää 2 viikon välein tommosen päivän. Ja syödä vähän enemmänkin, että jos oikeasti tekee mieli läskeillä se yksi päivä, niin antaa palaa. Ei pidä. Kunhan vaan palaa tosiaan sitten takaisin tiukkaan rutiiniin. Ja eikä toi yberpihvikän näköjään eilen sitten, että pystyy ottaa sitten vielä niin kuin ruokavalion mukaisesti tuommoisen vähän jättimäisemmän aterian ihan vaan siksi, koska kävi kaverilla grillaamassa, niin nautti siellä sitten oikein. Ja oli muuten aivan järjettömän hyvää pihviä. Ihan käsittämättömän hyvää. Se ei edes yleensä, kun heität jonkun pihvin pannulle, niin se tosta niin vetää ihan kokoon, kun se saa vähän lämpöä, mutta toi niinku pysyi melkein samankokoisena, mitä sen nykäs sinne perkele paistumaan.
se vei semmoisen niin kuin kokonaisen lautasen, siihen ei saanut mitään lisukkeita edes kylkeen enää heitettyä, että piti syödä vähän piivistä pois, jos halusi siihen lautaselle jotain lisukettä kaveriksi. Se oli kyllä mahtavaa. Mut joo, tsiikataan sitten vielä vaihteeksi toi, joko tällä kertaa olisi tippunut yli sentti tosta vyötäröstä. Vyötärön perkelekin on sitten taas sen yhden sentin hoikistunut, että perkele. Se on aina asia, mitä mä haluan niinku tiputtua. Se voisi mennä mun mielestä niinku toisinpäin, että noi kilot olisi ne sentit ja kilot sais vaikka pysyä perkele. Että sieltä voisi tippua se yksi kilo viikossa ja sentit vetäisivät tuosta perkeleen vattavyötärältä. No ei se mitään, pääasia, että se helvetti hoikistuu. Kyllä se sieltä sitten. Vielä tässä on viikkoja jäljellä. Ehkäpä. En kai minä nyt tässä ole ihan juurikaan delaamassa. Jes, jes. Homma jatkuu ja ensi viikon sunnuntaina uusia tuloksia, uusia kujeita. Näkemisiin.